Tervepä terve! Terve! Täällä on Muhtarttu ja Peso Joonas. Ja tänään me pelataan pelejä. Luvassa olisi tällainen Bean Boozled Eli Bean peli. Ja tarkoituksena on siis syödä vaan karkkia. Että tää kuulostaa aika kivalta, helpolta. Mutta mä voin kertoa, että siinä on pikku twisti. Nimittäin näissä karkeissa on aivan järkyttäviä makuja. Täältä löytyy muun muassa haisvia sukkia. Tuttu. Joo, mätä kananmuna. Koiran ruokaa. Sitten täällä löytyy räkää. Oksennusta. No sitä onkin tullut tässä viime aikoina. Harrasteltua. Nieltyä. Kyllä. Ei vitsi. Pelin ideana on siis pyöritellä tällaista hyrrää. Mikä tää on? Sitten se osoittaa johonkin karkkiin ja meidän pitää molemmilla ottaa semmonen suuhun. Molempien. Kyllä. Trust us, you will need it. Do you have a trash can handy at all times? Löytyy. Kyllä. Oh. Anyway, yes. No, pitääkö aloittaa? Mä sanon ihan oikeesti, mulla on tällä hetkellä syke varmaan niinku... Tää ei tunnu missään. Tuntuu. Tää ei tunnu missään. Normi juttu. Jännittää. Noniin, mä aloitan. Eli pyörimään. Ui. Vihreä. Eli vaihtoehtona se tummemmasta vihreästä on räkä tai päärynä. Ai siis siinä on kaksi vaihtoehtoa. Siis no, sä et tunnista niitä. Elikkä tää. Oh my god! Lähteeks N, Y, E nyt? Ota räkä! Hyi! Hyi! Oh my god! Ihan hyvä. Tää on pahaa makusta. Hyi! Ja tää ei pitäis varmaan pahaa. Eri hyvä. Noniin, Joonas, sun vuoro. Nyt lähtee. Tuolla. Ping! No, nyt on toi. Tutti Eikä Tutti Frutti tai Stinky Socks on seuraavana vaihtoehtona. Kippis. Cheers. Tää on nenää. Yeah. Hyvä. Tää on Tutti Frutti. Onks sulla? Tää oli hyvä. Niin joo. Maistuu hyvälle. Toimi. Hyvin keväinen maku. Suorastaan. Uudestaan hyrrää pyörimään. Vauvan hyllypyyhkeitä tai saakeli vauva. kokonattia. Vauvojen ystävänä toivon, että se on sitä siis baby wipesia. Onks lähet se jo? NYT. Hyvin. Siis tää maistuu. Voittaja. Tää on just niitä. Tää on just sitä, ei saa, kun mä tuli kokonattia. Mä tuli kookos. Tää oli just niitä vauvan pyllypyyhkeitä. Tää on siis sellainen, tää maistuu, tiedättekö te, otat paketista semmosen wipesin. Sille minne se haisee, tää maistuu sille. Oh. Sähän tässä vielä puuttuisi, että tulisi vauva mukana. Huhhuh. Onneksi vuoro. Toden tuntunen maku. On. Hyvin. Oh my god! Koiranruokaa Tai suklaavanukasta. Suklaavanukasta tietysti. Kyllä. N, Y, T, nyt. Olkaa! Tää on ihan hirveellä. Suklaavanukasta. Tää ei voi syödä. Ei ihan oikeesti. Nyt täytyy lähteä aivan oikeesti. Hyvin. Voit sä syödä? En todellakaan. Nyt tuonne potkii jo. Se vauva varmaan. Tää on varmaan pedigreena. Tää on pedigree. Ei se on järkimaku. Tuttu maku kyllä. Äijä on kone. Selvis. Tullut syömään opiskeluaikoina. Jotkut on opiskellut, toiset ei oo opiskellut. Noniin, meitsin vuoro. Se oli all time favorite. Eli lähtee. Se on nyt tää. Oh my. Siinä on oksennus tai persikka on vaihtoehto. No on kaksi samaa mulle. N, Y, T, nyt. Tää on muuten hyvä. Tää on muuten paljon parempi kuin se eilinen persikka siis. Onko tää? Meillä on niin persikka. Ei, tää on oksennus.
Tää oli hyvä. Hyi raikas Onko kelainen. sulla oikeesti persikka? On. Tiedätkö mikä tää on? Tiedän. Se ei oo persikka. Tässä on vähän karu. Tässä tulee niinku se oksennuksen maku. Mutta tässä on jotain sellaista sweettiä mukana. Että vähän niinku... Niin, että Balansoi. se sappineste puuttuu siitä. Niin. Siis maistuu oksennukselta, mut karkin muodossa nimenomaan. Elikkä ei oo niin paha kuin mä ajattelin. Noin. Ei siinä. Otetaan uudestaan. Ja jes. Mikä se Koiran on? ruoka. Ei me ota uusi. Vielä kato. Voidaan jälkikäteen maistaa sen pitää. Voidaan ottaa. Arttu. Koiran Ai ihan ruoka. oikeesti. Kippis. Kuulee. Ihan. Toista ei muuten vedä enää. Pitäis mieli ottaa tosta joku tästä maun pois. Siis miten tuolla noin äidin koiran ruoan maku tossa? No se on varmaan koiran ruokaa. Hyi. Mut tulee siis kylmät väreet. Hyi. Nyt oksettaa. Kerro vielä ruskea, kerro vielä. Kerta kello Ei, nyt ei enää. Mä voin kertoa, että ei uppoa meikäläiselle. Ruohonleikkaus. Leikattu ruoho tai lime. Mä veikkaan, että ei oo ihan hirveen paha varmaan. En mäkään usko. Se olisi menoa jälleen. Ääntä kohti. NYT nyt. Hetkonen. Kumma tää on? Tää on ruohonleikkuri. Tai ei leikkuri, vaan ruoho. Mitä tää on? Leikattu ruoho. Sä oot siis ennenkin maistanut. Okei. Tää ei oo paha. No ei sit mitään hyvää. Tää ei oo hyväkään. Ei. Tosta lähtee. Tuomio. Mätäkananmuna tai popcorni setti. Siis toi mätäkananmuna on siitä tuttu maku, kun aina välillä aamusi. Peiton alta. Tosta sulle. Mikä toi butter popcorn? Aha, joo. Ihan oikeesti. Mä otan tän valmiiksi jo tähän hollille. NYT nyt. Mä vielä uskaltanut purasta. Ihan siis mä en niin pysty. Onks sulla tää? No, vois Finkino leffateatterissa. Oon vähän pettynyt itteen. Tää nimittäin maistuu ihan oikeasti. Onko se noin hyvä? Siis toi oli paha. Ai jaa, se oli paha. Mä käsken, ota sieltä ja yritä saada sama. Se oli oikeesti ihan järkyttävän makuinen. Tää poppari oli hyvä. Ota sä tästä poppari. No niin, maistaa vielä kerran. Kerta kellon päälle. No niin, tää on poppari. Hyvä. Miten siellä? Ihan sairaan. Tarko? Jaa. Mä potkii. Mä oon vähän pettynyt ehkä itteeni. Mä oon aika nössöllinen. Mä oon ensimmäisen purahdin jälkeen, kun mä heitin sen roskiin. Tää on ihan sairaan paha. Sanoin, no ei tääkään hyvä oo tää popcorn. Kyllä. Tää potkii oikeesti tosi pahasti nyt kyllä niinku oikeesti tuolla mahapohjassa. Onnittelen sinua. Sait syötyä koko... Jäi tuohon kurkuun aika kivasti tossa. Hyvä. Ota vielä yksi. Ei, mä en kyllä enää, siis ei. Laatta on liian lähellä. Ne on viimeiset, mitä me ei ole maistettu. Joten sininen. No, tää on hammastahan. Tää maistuu suuvedelle. Tai root beer on sama makusta. Tai Jenkeissä myydään limu. Musta hyvä. Onko tää Pepsodenttia vai Colgatea? Joo. Mutta joo. Oliks ne kaikki? Sanotaanko näin, mun mielestä tässä alkoi olemaan Hei, kaikki. nyt me nähdään silleen. Mä valitsin sulle yhden ja sä valitsit mulle Hyvä. yhden. YKK. YKK. Tietenkin. Mikä tää on? Mitä helkkaria? Eikö se ollut koiran ruokaa? Ei tätä nyt ollut kiva juttu. Nyt voi sanoa, että silmät kiinni ja suu auki. Jos haluat, niin voit laittaa 2 niitä. Okei. Hei, tehdään sellainen.
kahden söisit. Vai jutsaat sä? Popcorni, tuplana. Ei kyllä se on. Sulta täytyy olla chocolate pudding ja popcorni. Ne on sairaan hyvä. Voi harmi. Pitäisikö vielä kerran koittaa sellainen random testi, että saa antaa jonkun, koska nää oli vähän leivit. Nää on vähän leivit. Niin. Testataan vielä sit kerran. Noniin, silmät kiinni. Kiinni. Please. Näin ihan oikeesti. Tää siis, onko se päri jossain lähellä? Nimittäin tästä voi ihan oikeesti tulla sotkuja. Ota toinen. Viallisia nää karkit. Ota kolmas! Nyt. Kolmas kerta todella. Niin jo. Vittu pakko olla. Mä syön kaikki puddingit täältä nyt. Sit vaan. Ja voittaja on selvinnyt! Mä en voi purastaa tälleen uudelleen roa. Ääntä kohti, ääntä kohti. Näetkö, että... Tuli aina sieltä. Ai että. Kippis. Se siitä. Kyllä siitä jossain vaiheessa. Tää maistuu nyt pahalle. Eikö ihan hyvä? Täytyy huljutella täällä. Jääkäpakulla. Mielestäni se on mahtavaa, että se jää tonne niinku kielen päälle pitkäksi aikaa. Olisiko saatu vielä stinkkisokseja? Ei. Mentään muuten ne koittaa. Mut stinkkisoksikko piti vielä kaivaa esiin. Kyllä me revitään ne sieltä. No nää värikkäät. Kaunis vaaleanpunainen, jossa on eri värisiä pisteitä. Vähän niinku mä. Kaunis vaaleanpunainen, jossa on erinäisiä pisteitä. Oo! Mulle tulee ainakin frutti di mare. Tää ei oo frutti di mare. Tää on kyllä onnekas jätkä. Tajuaks? Onks tää tutti frutti? Tästä tulee vähän semmonen niinku... Ei tää oo. 4 tutti fruttia putkeen. Siellä kaikki. Leuat puutuu. Kyllä mulle taas riittää näin. Pitääkö tässä ottaa kohta omat sukat? Kyllä nää on niin tutti fruttia. Ihan oikeesti. Tuolla on vielä yksi. No niin, rakkaat kuulijat, katselijat. Hikiset sukat. Tää on kyllä aika makea, tää voi olla se. Mut siinä on jännä. Vähän hikinen maku. Kyllä mun sukat ainakin maistuu paljon pahemmalle. Joonas, sun mielestä pahin oli, tai paras? Paras oli siis koiran ruoka, ihan ehdottomasti mun suosikki. Mutta ehkä pahin oli sitten toi mänäntynyt kananmuna. Joo. Se oli liian voimallinen maku. Ja heti hyvänä kakkosena tuli mun mielestä noi popparit. Joo, se ei ollut kans yhtään hyvä. Mutta kiitos, että katsoit tämän hassun hauskan videon. Ja mä suosittelen kaikille, menkää verkkokauppaan ja ostakaa tämmönen. Tää ei oo mikään maksettu mainos, mutta siis hauska peli pelata kavereiden kesken. Ei muuta kuin nähdään ensi videossa. Kiitos, anteeksi ja näkemiin.